Tervetuloa! Keittiö näkyy tässä. Täällä on tää paistopuoli meillä uusi. 200 ruoka-annosta per päivä. Pizzauuni käy kuumana ja suomalaista ruokaa, pizzaa ja burgereita ja sitten käytetään tosta läheltä kuhaa ja lohta vähän kauempaa, aina ollut mukana niissä menuissa ja perinteisiä ruokia, sipulipihviä, lehtipihviä. Ketopohjaa löytyy pizzaa ja ketosämpylöitäkin tehdään nyt itse sitten, ne kokeillaan erilaisia reseptejä niihin. Maaliskuussa viime vuonna ja heti lähti ihmisiä käymään ja kesällä kävi tosi paljon. Tosiaan se 200 ruoka-annosta per päivä vähintään meni, sai paistaa. Ensi kesänä varaudutaan vähän paremmin kaikki.